Yhä useampi haluaa tallentaa suosikkiohjelmansa katsoakseen sen myöhemmin uudestaan tai kokea mielielokuvansa mielikohtauksen vaikkapa mielitiettynsä kanssa mieluusti monta kertaa. Tavanomaisilla tallennustavoilla on vain yksi huono puoli. Ne täyttyvät. Kovalevyt tulevat täyteen ja DVD-levyjä kasautuu pitkin nurkkia ja fiilingille käy näin. Se menee rikki. Tällöin miellyttävä valinta on Saunavisio. Saunavisio on tallentava digiboksi mielettömällä tallennuskapasiteetilla. 5000 gigaa kovalevytilaa. Se on mieletön määrä mieliohjelmia tallessa. Se on yli 100 vuorokautta. Yli 3 kuukautta TV-ohjelmaa. Suosikkisarjan joka ikinen jakso. Mielinäyttelijän kaikki elokuvat. Kotijoukkueen kaikki matsit. Se takaa katselufiilingin pitkäksi aikaa. Saunavisio.